työntekijä asiakasrajapinnassa ja tää on meidän testi, toimii. Joo. Ja onko tässä olemassa jotain muita makuja? Vähän niin kuin sitä, että miten se on niin sit toteutettu. Meillä tulee pitchis aika silleen hyvin. Joo, hyvä. Toivotan kaikki joukkueet tervetulleeksi tähän kisaan, jonka tavoitteena on etsiä uudenlaisia tapoja hyödyntää SAFin mahdollisuuksia ketterällä ja käyttäjäystävällisellä tavalla, integroimalla se joustavasti osaksi yrityksen liiketoiminnan eri osa-alueita ja esimerkiksi sosiaalisen median tarjoamia verkostoitumismahdollisuuksia. Kaikkein keskeisimmät kriteerit on idean konseptin innovatiivisuus ja uutuusarvo, se, että kuinka se täyttää kohdeyrityksen tavoitteita ja tarpeita. Innovatiivinen idea, aivan uudenlainen ajatus yhdistellä erilaisia maailmoja, business to business ja B2C-maailmoja. Siinä oli hieno konsepti, siinä oli hieno toteutus ja semmoinen, mikä nähtiin, että varmasti tyydyttää asiakkaan toiveita. Ja pääpalkinnon voittajatiimi Vesa Pilot. Mitä ihmeellistä tossa sitten? No ei oikeastaan mitään, mutta nuorkin tykkää reppureista vaikka kesällä jossakin ja samalla pitäisi rahaa tienata, niin tämähän voisi olla ihan mahtava mahdollisuus siellä jossakin tuolla Keski-Euroopassa seurata hetkinen, että toimittajalta tarvittaisiin tämmöinen osa. Mä voin lähteä tätä viemään nyt sit samalla ja sitten mä pääsen ehkä lentolippujen kanssa ja pienen jonkun näköisen ekstra palkkion kanssa sitten viemään sitä. Se on Amsterdamissa ja se on 2,5 tunnin päästä tulossa, että ei mitään hätää. Proaktiivisesti ja interaktiivisesti yhdistää B2B ja B2C-business ja luoda uusia businessmalleja täällä näin. Internet of Things on myös vallannut keskustelut ja nykyään oikeastaan joka härvelistä löytyykin jo pikkasen älyä. Tämän kaiken keskellä meidän tulisi kuitenkin muistaa se kaikkein tärkein joka on me, eli ihmiset. Me pohdimme, kuinka me voisimme ennaltaehkäistä tämän kaikista tärkeimmän thingin, eli meidän rikkoutumista. Ensimmäisenä työpäivänään kaupunki antoi Tanelille älyrannekkeen. Kuva siellä jo sanoo Terjotti, että hei, sun verenpaine on vähän korkealla. Nyt 60-68-vuotiaat työntekijät on otettava tarkempaa verenpaineseurantaa. Analysoimalla työympäristön terveystrendejä, kuten tässä, kaupunki voi kehittää tarjoamiaan työsuhdepalveluja. Parin viikon välein työn vuoron yhteydessä sulle parantaa tekstiviesti, jossa on kirjautumislinkki, että hei, kelpas antamassa omaa työtäsi parantava idea. Me ollaan tässä nimetty S-Vinkiksi, joka on sitten yksinkertainen mobiilikanava, aukeaa myös desktopissa tietysti. Ja tässä sitten nämä APC:tä koskevat täsmennysvaihtoehdot. SAFissa se on aggregoitu taulu, jossa sitten tolkinit generoidaan. Moderoidaan automaattisesti, jos tietty määrä tykkäyksiä saavutetaan, vapautetaan se idea myös muille ketjun jäsenille. Tiivistettynä Fresh Complete, eli saavutetaan 100% siitä porukasta. Kaikilla se on, meillä on kaikista se tieto. HANA mahdollistaa siihen sen kirjautumisen ja sitten toisaalta takaisin kytkennän, josta voidaan sitten käyttää analytiikkaa ja muuta. Kiitos.